Todellakin heti kehiin, sieltä tullaan oikein. No niin. Viktori voisi luoda kiireessä olla ja kuten huomaatte, kyllä nelisirmin läpi kulkee, eli rillit pääsee mitään hätää. Yes! No niin. Nyt on stabiilinen touhu. Saako se melkein, kun luottaisi melkein eläkerahasta, niin tulee. Viktor on ihan tulessa. Oi, Sain nousplankki, Nyt on kova rani. Ja vielä on 10 sekkaa jäljellä. Jatka vielä Viktor, jatka. Nyt on kova rani oikein. Pitkitä loppuun asti, nyt on niin hyvä menoa. Nyt Viktor alas helpoita maa. Hei, käytä yhteen Vika temppuun. Oi. Kiitos.